Kaikille, moi! Täällä on Minecraft Päivä. Ja tossa on mun kaveri. Se on toi, mikä sun nimi oli? Mä oon Jack. Joo. Me tuolla haukkuu meidän koirat, älkää väittäkö, mutta kiitos teille. Se 5, ennen se oli 1, sit se oli 2, sit se oli 3, sit se oli 4. Ja nyt se on 5. Siis mua harjoittaa, kun ne koirat haukkuu tuolla, että se 5 on tilaaja. Mistä ne tuli selän takaa? Mun yhdellä kaverilla oli kerran 3 tilaajaa ja se sanoi, että se on mukaan Bessu. Ainakin huonompi kuin K5. Joo, tulee videoita ihan kohta lisää. Joo, joten no. Mä oon niin kiitollinen kaikki. Ja nyt mä... Hiljaa! Semmoisen viikon, missä mä teen viikon aikana yhdessä päivässä aina 2 videota sen 5 takia. Ja sitten kun mä saan 10 tilaajaa, tulee taas yksi Bessu-video. Ja mä teen paljon paremmin. Mä en voi tehdä mitään. Älkää vertsikö tosta haukkumisesta. Mä en voi tehdä mitään. Vaikka mun sanonkin hiljaa, niin te jatka sitä huutoa. Tää taas olla tässä. Mut viikko alkaa huomenna. Maanantaina. Mä teen ennen koulua yhden videon sit aina ja sitten koulun jälkeen yhden videon, niin siinä on 2 videota. Mut moi moi, sanoisikin moi. Moikka moi.